täyttäessäni vuosia. Vaimon sisko toi parahan lahjakirjan, otavan avoimen kirjan. Siinä ei ollut sitten ainuttakaan tekstiä. Innoissani kirjoitin sen alkuhun 3 runoa lyijykynällä. Sen tähden, kun nykyaika muuttaa murtehiakin niin nopeaatte. Muuta en oo sitten kirjoittanut. Pitää vielä tarkistaa kieliopista, jotten käytä liikaa ajatusviivaa. On mulla toinenkin rakkaussuhde. Se pyörittää mua petillä esiintymiskuumeni kanssa. Mee suihkuun, haiset niin hikiseltä, komentaa vaimo. Viimeistään suihkus päätä, jotta olokohon viimeinen kerta, kun lupaudun esiintymään. No, seuraavan täyden kuun aikana jo valavoskele ja haaveilein, jotta kyllä joku vielä pyytää lausumhan runoja. Rakkauteni runoon on vakavaa sairautta. Pitäis mennä lääkärihin ja terapiahan, mutta ne tuloo tyyrihiksi. Niin ja ystävät, ne kirjoittaa reseptihin, jotta höpsähtäny runolle. Sen salarakkaat, ne on vaan runokirjoja. Oi isä, tule siunaamaan tää lapsi elon aamunaan. Sä ota omaksesi. Sen puhtaaksi ja pyhäksi tää pesköön armovesi. Sun nimes tähden siunatun lapsi ota karitsakses sun. Jeesus hyvä paimen ja hoidossas sun tarhassas. Suo kasvaa hennon taime. Hyvä henki pyhä voimaa suo, Jumalan lapseksi lapsi luo, johdata taivaan teille. Ain varjele ja suojele, minkä lahjaks annoit meille. Oi jospa nuo lapsuuden kultaiset kesät, vielä kerran takaisin saisin. Ei ollut huolta huomisen, oli poutapilviä vain. Me siskojen kanssa leikkiä löimme, uimme ja ongimme aina. Pihanurmella siellä kirmata saimme, paljahin jaloin vain. Aho mansikat! Pientareet punaisinaan, aina odotti meitä poimijoitaan, mukit hetkessä täyteen saimme. Tuvan turvassa äiti peitteli aina, meidät lapsoset nukkumaan. Ei tiennyt suuresta maailmasta, oli elämä onnea aina. Vaan vuodet ne vieri ja lapsuus jäi, kulki elämä uutta rataa. Muistoissain silti palaan aina noihin lapsuuden kultaisiin kesiin. Vanha lehrinpalanen, kellastunut nuhruinen. Huvipalstaan katse jää, nuoruusmuistot herättää. Muistan aikaa nuoruuden, takaa vuosikymmenten, tanssimatkat lauantain, kohokohdat viikoittain. Lauantai ja sauna ilta, isän ääni rappusilta. Savu juova hentoinen, leijuu takaa kuusien.
Usein satoi, totta kai. Kengät kastui, nuhaa sai. Kuitenkin se parani aina viikonlopuksi. Linja-auto jousiton mielessäni yhä on. Ja tie se täynnä kuoppia, pieniä ja suuria. Tiivis oli tunnelma, kun auto täynnä nuoria. Oltiin siinä lähekkäin, jotkut jopa sylikkäin. Tuoksut saran sorttiset, jutut kovaääniset. Tytöt nauraa kikatti. Tyhjästäkö? Tietysti. Jännitystä, odotusta, linja-auton puksutusta. Kohta tanssipaikalla, jo soitto kuuluu, ihana! Vanhan lehden palasen, taitan hellään talteen, kun huomaan tunteen lämpimän sisälläni leikkivän. Aamu, aamun räikkäys, aurinko, meri, ihoa hyväilevä leninki, hiekkaa jalkojen alla. Kuljemme kahden rantaa, lempeä tuuli koskettaa ihoa. Rauha, ilo, kiitos. Uutta päivää kantaa. Kesäaamu jo sarastaa, ulappa kauniina kajastaa. Auringon säteet liukuvat järven pintaan, ihanaan aamuun herätessään. Lintujen laulelot kaikkialla kuulen, käenkin kukkuvan kaukana kuulen. Luonto on puhjennut täyteen kukkaan. Taivas on pilvetyn, vain aurinko säteitään tuhlaa. Tämän ihanan maan saimme omaksemme, tämä luonnon kauneus iloksemme. Voiko kauniimpaa missään olla? Aamukasteessa ruohokin ilakoi. Kuulinko oikein? Ei kai vaan. Kurjet jo soittaa torveaan. Syysairuet viestinsä lähettää, kun kiitää kohti etelää. Vielä hetki. Kesästä kiinni pitäisin, sen valosta lämmöstä nauttisin. Kuin salaa hiipien saapuu syys, usvahuntuisten aamujen hämäryys. Kurkien soitossa kuulen sen, syksy on aikaa tunteiden. Syksy myös ystävät yhteen saa, kurjet te soittakaa sinfoniaa. Kesä meni menojaan, syksy saapui ajallaan. Ruska värjää maisemat, kauniit, moniväriset. Metsään kohta kiiruhdan puolukoita poimimaan. Sieniä myös keräile, jos vain niitä löytää saan. Tummuvat jo illat, pitenevät yöt. Kohta kaunis muisto on menneen kauniin kesän. Muuttolinnut parveilee, muuttoa kai enteilee. Kylmän alta lämpimään sinne kauas etelään. Nauttikaamme näistä kaunihista syksyn säistä, kumisaappaat jalkaan vaan, metsään marjoja poimimaan.
Peltojen taustat ovat värjäytyneet keltaiseen, punaiseen ja oranssiin. Tilhet ovat saapuneet. Ne eivät viivy kauan, sanot. Ei, mutta ne palaavat taas keväällä. Kaukaa kuuluu kurkien muuttohuuto. Nekin palaavat, kunhan talvi kuluu pois. Peltojen yllä tuoksuu korjattu sato. Harmaisiin pilviin sulautuu värit ja äänet. Pihakuuset vierekkäin, isoisän, istuttavat kotimme vartiosotilaat. Uhmakkaina, komeina, suora ryhtisinä korkeina, tupla latvuksin taivaaseen kurottaen. Leveän oksiston suojissa pala yksityisyyttä. Juurella asuville, vierellä viihtyville. Tyynet vartiosotilaat. Niin onnemme päivinä kuin surun mustina hetkinä. Pihassani kasvaa suuri pihlaja. Tänä syksynä sen oksat roikkuvat raskaana. Marjat ovat suuria, puhtaita, iloisia. Katso rakkaani, se antaa parastaan. Kaikki aito onni on ilmaista, vastaat. Ehkä noiden sanojen vuoksi minä rakastan sinua. Varis raakkuu pihlajan oksalla. Se on humalassa, marjoista, sanot. Alkaa sataa. Ja yhä minä mietin sanojasi. Raikas syksyinen sää, ohut lumipeite, vaunuissa iltatähti, vauvaloma, mikä voisi olla ihanampaa? Levottomia öitä, vauvan vatsavaivat, nojatuoli, televisio, lapsi hiljaa rintaa vasten, aika saisi pysähtyä. Kirpaiseva löyly polttaa iholla. Ulos pakkasen syleily. Hiljaisuus, rauha. Maisema nukkuu lumen alla. Kukaan ei odota minulta mitään. Muitten kanssa yksin, mutta ei yksinäisenä. Pienenä odotin koulun alkamista. Isompana koulun loppumista, ajokorttia, töihin pääsemistä. Odotin lapsia, lasten kasvamista, yhteistä aikaa puolison kanssa. Odotin eläkettä,
omaa aikaa. Entä nyt eläkkeellä? Olisiko aika elää tässä ja nyt ilman odotusta jostain paremmasta? Isän vahvoilla hartioilla on helppo heilahdella. Pään päällä tähtien rata ja pakkasta ainakin 100. Kuu kulkee mukana, vaikkei silloin jalkoja. Kyllä kunkin näet jalat, kunhan silmiä siristellä alat. Eihän ilman jalkoja kuu vois meitä seurata. Yhä vielä mummu tää silmiänsä siristää. Kiitän, että vielä nään kuun jalat lystikkäät. Mummo keinotuolissaan, leikkivä lapsi seuranaan. Tunne lämpöinen mummon valtaansa saa, keinotuolinsa siihen seisauttaa. Hän katselee lasta ja hymyilee. Nyökkää hiljaa ja huokaisee. Lapsi huomaa vanhuksen ilmeisen. Hän lähestyy mummoaan kysyen. Miksi mummo itsekses hymyilet ja hiljaa ja vaiti huokailet? Mummo hetkeksi tuota miettimään jää. Miten lapselle tunteen voi selittää? On mummolla useinkin aihetta kerrakseen hiljaiseen kiitokseen. Jokin silloin voi täyttää sydämen. Se tunne on tuttu. Lämpöinen. On onni, kun unelmat toteutuu ja tulevaisuudelle rakentuu. Käy kiitos pohjasta sydämen. Ei sanoja tarvitse antaja sen. Mummo keinutuolissaan muistelee elämän polkuaan. Sieltä vieläkin voimaa ammentaen tähän päivään, keskelle kiireitä. Vanhus nousee ja rientää ikkunaan, miettien vaiheita isänmaan. Hän lähettää kauaksi pilvihin syvän huokauksen. Kiitoksin hiljaisin. Suojassa uurteisten puiden hahmot varjoitta hiippailevat. Moni omaistaan muistava silmä lumireijästä pilkottaa. Valo kynttilän näyttää kiveen hakatun ajan. Hahmot sukuna paljastaa. Tässä miljöössä ylitse rajan. Muistot ja kaipuu kulkea saa. Silkkiset mättäät varpaitten alla. Tuostako polkuni aloin? Kontaten, hyppien juoksemalla lapsena paljain jaloin. Aamun aurinko säteillään kutittaa kantapäitä. Olen reppuuni valmis keräämään muiston kukkia värikkäitä. Polku kutsuu kulkijaa eteenpäin. Jää joskus jälkiä monta. Tulee kaverit kulkemaan vierelläin. Se aikaa huoletonta. Myös muistojen ensikukkaset. Lapsuuden aarteet jalot, ne reppuuni sullon suloiset, nuo vanhuuden päivien valot.
Polku kiertelee kivikot metsämaan. Monta valintaa edessä siellä. Mitä haaraa lähtisin kulkemaan, että pysyisin omalla tiellä? Matka jatkuu, nuoruutta elännyt. Polku laajenee pientareihin. Monta kertaa polulta eksynyt, risut tarttuvat tennareihin. Minä isolle kivelle kapuan ja huuran maailmalle. Tämän kaiken itselle haluan. Kaiku toistaa sen huutajalle. Moni ystävä loittonee polultain, monta uutta myös tulee mukaan. Vaan yksin polulla kulkeissain tuntuu, mua kuule ei kukaan. Nuoruusmuistojen kukkaset, niitä mielellään repussa kantaa. Unelmat sydämen salaiset, voisiko toisille jakaa tai antaa? Kulku jatkuu, on polku niin mutkainen, ei seuraavaa askelta tiedä. Kun keski-ikä on kiireinen, voi polkukin harhaan viedä. Kiire karkottaa myöskin ystävät, omaa polkuaan jokainen kulkee. Päivän täyttävät monet tehtävät, repun kiireellä avaa ja sulkee. Vaan sitten kun kiire helpottaa, monet ystävät uudelleen tapaa. Vaikka kantaa reppua painavaa, on askel rento ja vapaa. Aika rientää näin polkua kulkien, kivet kannukot, sammaleet peittää. Myös aurinkoehtoota ennustaen jo varjoja polulle heittää. Polku jatkuu, pitkäkö, tiedä en. Polun päässä himmeä valo. Otan repusta muistojen kukkasen, kuusi kumartaa, hiljainen salo.